tässä videossa mä näytän kaikki mun maskotit, mitkä nyt on nykyisesti mun maskotteja, koska tänne ei ole tullut vielä yhtä seisoria, mitä me ollaan tilattu varmaan kuukausi sitten, koska siinä on 2 kuukautta raja. Eli se tulee se tulee kuukauden päästä se yksi seisori. Mut joo, nyt mä näytän ekan mikä on mun maskotti. No, täällä on 3 maskottia, mitä mä otan. Ja joo. Ensin on tää maskotti. Sitten tämä maskotti. Ja tämä maskotti. Mä pidän näitä kaikkia mun maskotteina. Joten joo. Mut tänne saattaa tulla koko ajan pieniä osia, koska mä en jaksa tehdä niin pieniä. Isoja siis. Tänne tulee semmosia pieniä osia, koska mä en jaksa tehdä isoja. Joten joo, mut moikka!